Erokriisi voi joskus olla sellainenkin herätte, että kumppanit löytävät toisensa uudelleen. Se on harvinaisempaa, koska usein parit hakevat tässä vaiheessa liian myöhään apua. Mutta jos he ovat ajoissa liikkeellä, molemmilla on tahto parantaa asioita, mutta heillä on vain esimerkiksi kommunikaation tasolla isoja ongelmia, tai hellyyden, tai lämmön, tai sen taholla heillä on ongelmia, että he eivät ole käsitelleet omia murheitaan, vaan he tuovat ne parisuhteen käsiteltäviksi. Ja sitähän parisuhteet eivät hyvin kestä. Joten se takaisin paluu yhteen, se on mahdollista, mutta se vaatii sen, että ollaan ajoissa liikkeellä, ja se vaatii sen, että on hyvä pariterapia, joka kannattelee ja tukee tätä paria eteenpäin.